89 raudallujen ennätys Bulilla. 106 David Rudisha. Juniorinen maailmanmestari, hän on kova nimi, maailmantilaston ykkönen, ja sitten 7 radalta Abubakr Kaki. Maailmanmestari halleista Valensiassa. Ja hallissa hurja aika 1.44.8, yksi ikää vasta 18 vuotta. Abdelgadar on tämän juoksun jänis, joka on tietojen mukaan Kakin kavereita. Hänen pitäisi vetää ensimmäinen 450,5 ja Jeff Risley lähtee ulkoradalta. Todella kovaa joukkoa. Tässä on kova joukkoa, jos ajatellaan olympiafinaalia, niin uskon, että tässä on 4 sellaista herraa, jotka se olympiafinaalissa esiintyy, ja varmasti pari niistä taistelee mitalista jopa. Tästä puuttuu oikeastaan maailman huipusta Borsukowski ja Wilfried Bungei. Ja tässä on tämän nuorison esimarssi nyt Rudisha ja Kaki. Rudisha on erittäin komearaaminen kenialainen. Hänen isänsä oli Kenian olympiajoukkueessa 4x400 voitti mitalin Meksikossa vuonna 1968, ja kun nähdään tuo pojan juoksu, niin se on lähes pikajuoksua. Siinä ei juurikaan kestävyysjuoksusta ole kyse, se on upeaa toimintaa. Kaki juoksi M-halleissa yksin vetäen voittoon, Mulautse hävisi silloin pari sadasosaa. Nyt nähdään erittäin mielenkiintoinen juoksu, ja toivotaan nyt, että toi porukka lähtee tämän jäniksen mukaan, että nyt ei lähdetä taistelemaan voitosta, vaan lähdetään myöskin ajamaan huippuaikaa takaa. Ja kovaa tullaan. Abdelgadar tulee kyllä kovaa, hänen pitäisi vetää 50,5 tuo ensimmäinen 400, ja Kaki tulee juuri siihen peesiin. Abubakr Kaki tulee kakkoseksi. Mulautse on myöskin siinä kärkiryhmässä, kun kello soittaa 50-17 kärkimiehelle tuo, eli se on 50,5 Kakille. Eli tässä mennään kyllä maailmantilaston kärkiaikaa. Se on Rudishalla 1.44.20. Jänis ei pysty vetämään, jo tässä vaiheessa Kaki joutuu siirtymään kärkeen. Ja Kaki Rudisha tulee kärkeen, kyllä, ja Rudisha tulee siihen kakkoseksi. Eli nämä kaksi miestä, kun hetken kuluttua 600 metriä on. Nyt mennään kovaa. Takana Abubakr Kaki Sudan ja sitten David Rudisha Kenia, ja hyvin tulee siihen Bulani Mulautse myöskin kolmantena tällä hetkellä. Shepkirvok tulee nyt ohi Mulautsen. Kyllä tulee ohi, ja tuo Berlinin voittaja Abraham Shepkirvok, mutta nyt katsotaan kuka tulee sitten loppusodalle ensimmäisenä. Se on Kaki, joka pitää todellakin paikkansa vielä. Abubakr Kaki, sitten tulee Rudisha, mutta ei mahda Kakille mitään. Abubakr Kaki tulee, MM-halli 1 vetää komeasti loppuun saakka, ja millä ajalla? 1.42.69. David Rudisha kakkonen, ja Bulani Mulautse nousee sieltä kolmanneksi. Voittoaika se on todella kova, ja se on miehen oma ennätys. Se on nuorten maailmanennätys. Kyllä, 1.42.69. Hän joutuu tekemään työtä oikeastaan tuolta 500 metrin paikalta saakka, ja kyllä täytyy sanoa, että nuori mies on erittäin vahva. Hän tulee olemaan tänä vuonna urheilija, joka siirtyy siihen legendaariseen porukkaan, jotka on pystyneet juoksemaan 1.41, ja muistani mukaan niitä on 4 kaveria, jotka siihen on pystyneet.